vinottajuus. Tuutko tekemään kanssa verkosta? No voimme. No ota siitä viereisestä paperilla. Minkälaista? Minkä väristä? Niin. Pysy täällä. Mä nyt mietin. Tulko oran? Joo, elikkä vinotaitossa jotain. Joo. Ja sitten avataan. Tää on jotain. Se pitää olla tarkka. Mä voin auttaa. Tää ei ole mikään nopeasti. Sitten avataan ja tehdään toisen suoraan. Sitten taas avataan. Sitten otetaan se näin käteen ja nämä harjataitokset nousee nyt ylöspäin ja tämä laaksotaito täällä keskellä, niin se painuu tuonne keskelle, että saadaan tämmöinen polvio siitä. Sitten nostetaan tämä päällimmäinen terävä kärki tänne ylöspäin ja kynttilän kärkiä tehdään siihen taitossa ja samaten se vastakkain. Se muodostuu tämän työn keskellä muodostuu tämmöinen neljä. Ja nyt otetaan se yhden käteen niin, että tämä tymppä kärki on tänne itselpäin ja tämä pitkä sivu on tänne ulospäin. Ja nyt taitetaan tämä tymppä kärki tuon sivun yli semmoisen niin kuin puolisen senttiä. Ja taitetaan sen reunan yli sinne taakse. Ja sitten kun me saadaan nämä alasiivet auki, niin taitetaan sitä, mikä on siinä keskellä, ja sitä taitosta myötä taitetaan sen yhteen. Saa itse sitä Ehkä tommonen tarvitsisi. No joo, kyllä siinä on 30 osaa. Oho, ja tässä on 40 osaa. Ja mitä kirjoitetaan? Nämä primos. Thomas. Take this cookies. Okay. Now I must eat something. €12.
これ簡単ですよ。とか言ってつけた。大丈夫です。大丈夫です。押さえ紙で。Sitten on Joo. ja ei. Eve. Joo, okei. いくらの？一つ3ユーロ。Yksi iso kollektiin. Joo, okei. Sitten se on... Ottiko hyvä? もっと大きい。あ、ちゃんと5個入った。何ですか？はい。もらってもいいですか？あ、ここにいっぱいありますよ。 10、25。いや、あとどういたしまして。Kus mä käisin? Uberista. Valkoinen. Voidaan täällä olla aika mitään.
Se on melon soda.